viimekkäästi ja lyhyesti. Nyt lähdettiin siitä liikkeelle, että meillä oli taas jälleen kerran leppapisan vuoro. Ja tosiaan, niin tällä kertaa demokratia ratkaisi. Minä ainakin 3 viikkoa sitten laitoin kyselyn tuohon Ilarin tapahtuman Facebook-ryhmään, että mitäs aiheita laitetaan. Siellä oli aika paljon vaihtoehtoja. Ja ihan 5 ihmistä viitti vastata siihen kysymykseen. Minä olin yksi. Ja niin kävi, että supersankarielokuvat oli täpärän voiton vaihtoehdoista. Että mä tykkäsin tehdä tätä. Mutta ei se mitään, se siitä pohjustuksesta nyt lähdetään menemään. Ensimmäinen elokuva, mistä kysyttiin, oli Batman vuodelta 1966. Tämä elokuva oli suosituin 60-luvun TV-sarjan perustuva täyspitkä elokuva. Mitä Jokeria näytellyt Cesar Romero kieltäytyi tekemästä roolia varten? Ja oikein vastaus on ajamaan viiksensä. Romero piti viiksiä muiden rooliensa takia henkilökohtaisena tavaramerkkinään. Eikä siis suostunut luopumaan niistä. Näin ollen ainoaksi vaihtoehdoksi jäi laittaa studiomeikki viiksien päälle. Tästä huolimatta viikset näkyivät selvästi meikin alta niin TV-sarjassa kuin elokuvassakin. Seuraava leffa, Superman, vuodelta 1978. Teräsmiehen altareikona tunnetaan kömpelö uutistoimittaja Clark Kent, mikä on teräsmiehen syntymänimi planeetta Kryptonilla. Ja tämän ties melkein kaikki. Kal-El on oikea vastaus. Jor-El on teräsmiehen isän nimi ja Naman on teräsmiehen nuoruudesta kertomassa Smallville-sarjassa esitellään Kavatsi-intiaanin näkemys maahan saapuvasta muukalaisesta. Että se oli vähän tämmöinen asia yhteys. 3. elokuva Iron Man vuodelta 2008. Tony Stark on kehittänyt tekoälyn, jonka avulla hän voi hallita Iron Manin metallista asua. Millä nimellä tätä tekoälyä kutsutaan? Jarvis. Eli Just a Rather Very Intelligent System oli Tony Starkin luoman tekoälyn nimi. Cleo 1 on hahmo Fallout 4 pelissä, jos joku miettii sitä, ja Alfred on nyt vaan sitten Paavo. 4. elokuva, Superman 2 vuodelta 80. Lex Luthor lupaa johdattaa kenraali Zodin ja hänen katurinsa teräsmiehen jäljille. Mitä hän haluaa vastineeksi? Oikein vastaus on B. Australia. Perhana! Olin pitkään kanssa mietin. Joku senkin haluaa. Australia on ihan kiva paikka. Ei keskeistä. Fantastic Four 2005. Mitä ne elokuvan päähenkilöt saavat supervoimansa ja se saavat sen avaruudessa uuden annoksen kosmista säteilyä sen kautta. Eli epäonnistuneen avaruustehtävän seurauksena joukko altistuu kosmiselle säteilylle ja maahan palattuaan heillä alkaa ilmetä erilaisia kykyjä. 6. elokuva Venom vuodelta 18. Nyt jo edesmennyt Stan Lee on esitetty tavalla tai toisella jokaisessa Marvel-universumin supersankarielokuvassa Iron Manista 2008 lähtien. Mikä hänen roolinsa oli Venomissa? Ja oikein vastaus on C, koiran ulkoiluttaja. Elokuvan lopussa Eddie ja hänen isänä asuman Venom lähtevät Annin luota ja he tapaavat koiraa ulkoiluttavan vanhan miehen, joka kehottaa heitä molempia pitämään kiinni Annesta. Eddie lupaa, että he pitävät Annesta kiinni, kun taas Venomin mielestä Stan Leen koira näyttää herkkuunsa. Seuraava leffa, numero 7, Hancock, vuodelta 2008. Hancock on alkoholisoitunut yhteiskunnan ulkopuolella eleva supersankari ja hän osaa lentää, on haavoittamaton ja hän on ydinluolisen vahva. Mikä hänen heikkoutensa on? Nainen. Aina se on nainen. Ja joo, kyllä. Hän on vaihtunut täysin kuulta ja se, jos hän on vielä lähellä Maryin, niin talhamua hän menettää voimansa. Tämä on siis oikea vastaus. Justice League 2017. Supersankarit herättävät teräsmiehen henki, joka ei muista kaikkea ja käy taistelua koko joukkoa vastaan. Batmanin ainoa kysymys, hän on pyytää hovimestari Alfredilta isoa asetta käyttöönsä. Mikä on tämä iso ase? Ja edellinen vastaus kanssa nainen. Louis Lane, kyllä vaan. Tuomalla Louis Lane taistelun tantereena teräsmies rauhoittuu siinä, että hän alkaa muistaa asioita paremmin. Näin. Kestikö supersankarin nimen kuvauksen perusteella? Mutantiolla on eläinhetket aistit, parannetut fyysiset kyvyt, voimakas regeneraatio, ja 3 lisävedettävää kynttä kummassakin kädessä. No, tähän tuli Wolfmania ja jotain tämmösiä, mutta Wolverine tai Logan tai... Olisiko tiennyt ihan alkuperäisen nimen tällä hahmolla? Ei ole Logan. Logan tai Wolverine?
Se on tämmönen kuin James Howlett. Ihan ollut. Vai se pennun nimi? Niin se on sen henkilön nimi, ennen kuin se menetti muistissa. Näin. Mutta kaikki nämä hyväksyttiin siis aitoiksi. No mä laitoin siihen palvelut jopa sakaksi. Sanotaan näin, että nyt kun sanot ton nimen, niin sitten löi kello, mutta joo, Wolverine se on mulla aina ollut. Seuraava. USA on loikannut entinen venäläinen vahvaa. Mä vaadin tästä puolikkaa pistä. Taistelulajien ammattilainen ja tarkka ampuja, joka liittyy haukaan silmään, okain mukana kostain ja emergencyin. Ja tähän kautta vastaa myös Black Widow tai Natasha Romanoff. Ja mä vastasin vaan Natasha. Riittääkö se? Sille. No mä oon ollut vähän tarkka sille näissä, että kirjoitusvirheistä annan anteeksi. Kyllä, jos on niinku tyyliin Wolverine kirjoittu vaikka yksiösveera, niin se on ihan fine, tai siis silleen. Mut jos siinä puuttuu niinku Wolverine osa sitä nimeä, niin... Ole sitten! Joo, tää tulee myöhemmin yksi toinen samanlainen esimerkki. Noniin, mennään eteenpäin. Antisankari, joka ei pelkää tappaa, kidnappata, kiristää, pakottaa, uhata väkivallalla tai kiduttaa taistellakseen rikollisuutta vastaan. Hän pitää valkoista pääkallaa tunnuksena. Ja tässä, tähän tuli kaikki nämä Punisher oli tosi monella oikein. Punisher, tuomari Frank Castle, tämä hahmo. Se on jo vitu hyvä. Seuraava. Se on se Yes! John Bernthal esitti tätä uusinta, mutta Dolph Lundgren on ensilainen, mutta tietysti hahmo ei näyttänyt. Siimän on sun omassa. Ei, mutta onko se sama hahmo? On! Se on sama hahmo. Se on ihan ok. Emotionaalisesti. Sun pitää katsoa sen Netflix-ponnissa. Altistuu vahingossa gammasäteilylle ja muuttuu vihastuessaan vihreäksi lihaksikaksi hirviöksi. Ja The Hulk tai Bruce Banner kelpas tässä. Tää oli varmasti kaikille jälkeen oikeasti. Entinen CIA-agentti joutuu kuolemansa jälkeen helvettiin ja tekee sopimuksen paholaisen kanssa. Hän saa yllunnollisia voimia ja pääsee näkemään jälleen vaimonsa maan päällä. Vain huomataksena, että tämä on mennyt uudelleen naimisiin. No tähän tarvittiin aika paljon Hellboyta, mutta oikein vastaus on Spawn. Ai! Mä olin varma, että se on Hellboy! Se on nyt tässä Golden Army. Ja sit vielä viimeinen. No niin, vielä viimeinen. Kestäkää mukana. Varakas liikemies ja julkisuuden hahmo taistelee rikollisuutta vastaan Star Cityssä tai Seattleissa. Toisinaan hänen ulkoilmassaan se uskotaan Robin Hoodia. Tähän tarvittiin. Nuori! Arrow. Niin Batman nuolta, mutta kun vihreä nuolta on se, eli Green Arrow. Ei, niin. Mä tiedän, Esko. 5 pistettä, Jukka.
Kuusi pistettä. Kerro monta lappua jäädä vielä. Näitä on aika nivaska. On niin vielä. Ei vielä. 7 pistettä. Vesa K. Vesa valmistautuu keikkaan. Mistä keikkaa? Mennään bar kuuhun kattoo, kun Vesa. Seitsemän pistettä Jani Lipponen. Lipponen, ootte kova! 8 pistettä Ivari. Miks se jäi 8? Mitä? Tolla kokoelmalla. 8 pistettä Lottari. Niin sama. Tasa peli! Mulle yhtään leffaa niinku sulla. Ivari on kaikki leffat, mut ei se kato niitä. 3 paperia jäljellä. Jäätiin neljänneksi. Saatiin kuitenkin 8 pistettä. Tärkeintä on Ilhamassa tasossa. Hyvä, joo, me saatiin sen nää samaa. 2 lappua. Niin, mutta oli oikeastaan aika vaikea. Mulla on 10 pistettä tyhjäksi, koska mä niinku... Siis kun mä tiesin kaikki noin... Kuhan tos on siellä? Ai saa. Ei oo totta! Mä tulin toimontilla. Ville, 11! Ei oo totta, Ville taas! Se voittaa kaiken toi kaveri! Mä sanoin! Uskomatonta! Se ensin palkinnon... Onneksi olkoon. Siinä on jalua. Ei tarvinnut miettiä kauan. Ja kato, ottaa heti huikan. Visua tai jalua. Ja menee heti. Ja ykkösellä naamaa. Jumbo palkitaan myöskin niin kuin tapoihin. Kuka oli Jumbo? Eli sehän oli... Mark, ole hyvä. Markin vastaukset! Hei, ykkösen naamaa niinku Villekin, hei! Luennan ja annan kommenttini niihin, että miksi vastasin. No, annas tulla. Eli nyt saa videon ja sanon Markin kootut selit. No niin, annas tulla koot selit. Hävi oli selvi leffa visassa. Aletaan valmistella. Are we rolling? Menee, ai hyvä. Eli siis mikä tuli mua vielä, miksi mikä vastasin ensin päälle? Mä nousin sama aikakulotta laskemaan. No 60-luvulla ei todellakaan voitu kuvitella, että kuuluisa näyttelijä pistettäisiin kuntopuurelle tai kuntoilemaan tai mitään muutakaan. Ja Cesar Romero, italialais-amerikkalaisena tyyppinä, niin on varmasti tottunut syömään hyvin ja kuntoilemaan sitäkin vähän. Mutta miksi mä sanoin, että ei varmasti suostunut treenaamaan pian? Miksi et ei? Miksi ne ei todellakaan tullut mulle mieleen, koska minä missä televisiosarjassa tai elokuvassa ollenkaan nähnyt, että hänellä on suunnitelma. Se on tosi häiritsevä, jos katsotaan esikuviin siitä, niin silloin oikeasti. Tämä on vedetty pakkelia päälle, mutta miksi et näkyy? Ne näkyy siinä niin kuin tosi törkeästi. Joo, ja pakkelointi ei vielä 60-luvulla ollut sitä, mitä se on. Joo, ei varmista. No joo, tämä taisi olla sitten numero 2 ja ainoa oikea vastaus, Laulun Eero. Ja olen kummasti tähän kysymykseen aikaa. Onko vain sitä, jos me mikä se vittu virallinen nimi on? Vittu ei varmaan silloin, vaikka hän on ehkä oikeasti sellaisessa tavoitteessa hyvässä kunnossa. Se liittyy tähän Batman sarjaan, sehän on sellainen meininkiä. Ja legendan mukaan nämä kaksi päänäyttelijää, on Batman oli, ne sai naisia. Ne muuten sai ihan kunnolla naisia. Mutta anyway, jos mennään 70-luvulla, super. Siitähän Christopher Nolan, joka oli pääosassa, oli ohjaajan mielestä liian vaikka. Se oli ottanut sen treenaamisen vähän liian tosissaan. Se näytti niin lukupään kohtaan, se oli tosi vippaa ja yhä kohtaan. Se oli sinne,
silleen niinku toi tarkoitti että hän tuntuu nyt että hän voisi ottaa niinku matsin Muhammed Alin vastaan. Mulla on pakko tehdä